DAF XD on valittu vuoden kuorma-autoksi 2023. Nyt ollaan täällä Espanjassa katsomassa, miten nämä vehkeet liikkuu. Täällä on monenlaista yhdistelmää. Näissä 11 litran kone on näissä vehkeissä. Nythän näissä on oikeastaan samoja kuin tässä XD:ssä, kuin noissa isommissa XF, XG ja XG plus maantiemalleissa. Mutta tässä hytti on vaan 17 senttiä alempana, joka tarkoittaa tietysti, että hytti on helppo nousta. Helposti sisäännoususta huolimatta, niin tässä moottoritunneli on aika matala, 32 senttiä. Ja päiväohjaamossa on hyvin tilaa. Ikkunalinjakin on matala. Digitaalinen mittaristo. Uuden XD Daffin selviä uutuuksia tai oikeastaan parannuksia edelliseen CF-malliin on ensinnäkin toi näkyväisyys on ohjaamusta parantunut tosi paljon, koska tuulilasin ja sivulasien alapinta on tosi alhaalla ja sit on toi lisäikkuna. Koeajo tehtiin Barcelonan ympäristössä, siellä oli vaihtelevaa maastoa, tai oikeastaan vaihtelevia teitä ja hulppeita maisemia. Ja olihan siellä mutkassiakin serpentiiniteitä, moottoriväyliäkin tietysti oli ja vilkasta liikennettä. Tälläkin tiellä, missä tämä menee, tämä yhdistelmäni, tässä oli kyllä mahtavat maisemat. Mutta eihän niitä nyt paljon ehtinyt katella, kun siellä joutui tarkkana olemaan kuin porkkana. Mutta ei kokonaisuutena sanottuna, niin ei hassumpi peli. Tämä on oikeastaan aika hyväkin ajokokemus.